Joo, mä istuin junassa matkalla Tampereelta kotio. Oli tulos koulutuksesta ja selaili Facebookia ja sitten huomasi siellä tämän Levi Hotel Spaan ilmoituksen, että pitää, tai ilmianna, maailman paras työkaveri. Ja siitä tuli heti Niina mieleen ja aloin sit perustelemaan siinä siihen, miksi Niina olisi maailman paras työkaveri. Me ollaan oltu Niinakaan työkavereita yli 10 vuotta ja koko sen ajan oikeastaan niin jotenkin semmoinen aika hyvä yhteisenkin meidän välillä. Ja puhutaan sitten huumorista tai vakavista asioista tai työasioista, niin aika hyvin natsaa kaikki jutut. Ja perusteluin mä käytin siihen, minkä takia Niina on maailman paras työkaveri, niin muun muassa se, että mun työaika sellaista tavallaan aika raskasta tai raskaiden asioiden kanssa tekemisissä, niin Niina on semmoinen mukava, kun Niina on siellä toimistossa, niin sitten voi välillä mennä sinne ja nauretaan kaikkea mahdollista. Ja sitten se antaa taas voimia, niin kuin sitten siinä omassa työssä palat siinä omaan työhuoneeseen ja niin edelleen. Sitten myös se, että Niina on tosi ammattitaitoinen siinä omassa työssään ja välillä vähän munkin työssäni ehkä. Ja hänellä on mielipiteitä asioihin ja neuvoja ja silleen hyvällä tavalla niin kuin tukee mun työtekemistä. Ja Niina on vähän niin kuin mun työni keventäjä. Et ilman Niinaa niin olisi aika tylsää olla töissä monenakin päivänä. Et se on kiva juttu. Niina siellä. Mä sain tietää tästä kilpailusta viikko sitten perjantaina. Piia soitti mulle 8 aikaa illalla ja oli kovinkin tuohtuneen tai oudon oloinen puhelimessa. Ja ajattelin, että nyt on tapahtunut jotain kamalaa. Sitten hän kertoi, että hän on osallistunut tämmöiseen kilpailuun ja on voittanut sen. Ja että lähdettäisiin ensi torstain matkalle. Ja en mä tietysti heti sitä uskonut koko juttuun, mutta sitten kun siinä juteltiin, niin sitten mietittiin viikonlopun menot ja mietittiin, että kuinka hieno mahdollisuus tämä on, että ei voi jättää käyttämättä. Että kyllä me sitten heti oltiin mukana, kun saatiin esimieheltä lupaa, että saadaan vapaata. No, mä en nyt ehkä koe olemani maailman paras työkaveri, että mä ajattelen, että enemmän tämä kertoo Piiasta. Hän on semmoinen, joka aina keksii jotain uutta ja kivaa ja huomioi muut. Et enemmän tämä kertoo hänestä. Ja toi sit semmoinen, että voi vitsit, että ei ole totta. Että hiukat meille tulee hauskaa. Ja toi, kyllä onkin vähän vatsalihakset jo kipeänä, mutta... Sitten kun jotenkin mietittiin sitä, että no millään kohan se nyt toteutetaan se safari, että mitä, että ajetaan me itse vai ollaan me kyydis vai mitä se on. Se tuntui mutta kauhean pitkältä, mutta ei, joo, ei se sit ollut. Ei. Aivan ihana. Joo, kyllä. Tosi hieno. Sitten kun siitä alkujännityksestä pääsi, kun ei enää niinku sitä, että oikein no, mä niinku osaa käyttää tätä. Joo, kyllä. Että, joo, upeat maisemat ja ihan niinku siis sikasiistii touhuu. Joo, tosi kiva. Nyt ollaan ajettu 30 kilsaa moottorikelkoilla ja ollaan tässä taukopaikalla. Odotetaan, että saadaan ruokaa taas. Joo. Ihan mukavaa, että se valmistuu ilmeisesti tuolla jossain. Ja tiedossa olisi Levi Hotel Spaan hoitolan hoidot. Joo, kyllä. Sitä odottaa pääsee rentoutumaan ja ottamaan vielä. Joo, huomenna mulla tähän loppuu. Paluu arkeen alkaa. Kaikki kiva loppu aika. Joo. Työkaverit kovin varoitteet tästä Lapin hulluudesta, että saas nähdä. Joo, ihan kiva mennä maanantain töihin ja kertoa kaikkea, mitä nähty. Jotenkin. Ja tehty. Ihmeelliseltä tuntuu. Joo. Erittäin virkistävää.